Remontailla ja tämä on Baltic Out Vagrissa sarjanossa 27, vastaus on KT4V6. Ja katsotaan tästä näin ensinnäkin statistiikat, ja ne näyttävät tommoselta, ja oikos täällä huttistätsiä missään? Oli tossa. Noin niin, okei. No joo, voitte miettiä siitä, että mitäs ihmettä nyt sitten taas. Mut kaipa mä olin nyt tässä mielentilassa, että mä en ees itse asiassa kysynyt täältä, että oliko tää Bounty vai Wagner, niin sitten ehti jo sopii tästä matsista niinku sinällänsä, ja sit se oli vähän niinku silleen, että eihän täällä jätkä nyt kattoo näitä coinsia, niin, ja sitten tiimiä, niin eihän sillä nyt 50 tonnia no varaa, niin kuitenkin eihän sopii tän jo, niin otan tän sitten Bountyna. Arvioitu ykkösdivarin voitto prosentti 73, joukkueen nimi tasaisuus EA, ja Venäjän logo siellä, niin, ja kun otetaan tätä jengiä, niin sehän näyttää sitten niin tämmöiseltä, että täällä on ykkösketjussa näitä nopeita äijä, ja sitten siellä on David Krejci, on nähtävästi paras kenttäpelaaja, 88 kokonaisuus, sentteriosasto on ihan hyvää, ja laiturit on tosi nopeita. Ja sitten täältäkin katsotaan, niin kätisyydet käy nähtävästi, siellä on Gostisbehere, Voinov, Riley, Barry. Siellä tosin tuossa on ykköspakkipari Shattenkirk sekä Vatanen, mutta täällä on sitten Max Domi, Verbata, Skinner, Turris, Ennis, Cogliano, Koivu ja Silverberg tuolla. Tästä peli justuntoon päädyin kotiin. Ja pituusero on jälleen huomattava. Kreisin mitatte joku 183. Silloin Rochester Merkansin vieraspaita. AHL sen toi on kotipaita, mutta siis kuitenkin. Mutta ei huutessa ole kotipaita. Mutta se laittoi screenshotin siitä, että se oli voittanut eliittikapin mestaruuden. Eli siis no, voittoprosentti 7-3 arvioituna, kun otetaan keskeytysprosentti pois. Niin kyllähän se meinaa sitä, että kaikki kaikkiaan, niin sehän on mulle vaan etu sinällänsä, että tää ei oliskaan tuo Wageri, vaan nimenomaan Bounty, koska 20 tonnia on vähän vähemmän kuin 50 tonnia menetettäväksi. Ja tästä näin heti, katsotaan tietääkseni mitä mä aion. Eipä tiennyt. Jotenka viisit lähtee liikkeelle tästä näin, ja siitä niin nopeilla avauksilla se pääsee tulee sieltä, ja se heittää heti tommosia veivejä tosta seuraava ketju jäälle. Ui, siellähän tulee Adam Lauri. Jaa, se tuli sieltä maaliin, mutta sit tulee kuitenkin pelikatko ja jäähy mulle niinkö. Okei. Okay. Eiku hetkinen. Joo, kyllä se mulle tuli. Nonni, Myers. Oho, Stahl, mitä se oikein tekee tuolla? Mä vedin vaan kunnon semmoset ihan... Ai, se oli Hansal, no mun Stahl ja Hansal oli samat pelinumerot. Kuitenkin ne vedin vaan semmoset ihan pikkusen backhand forehand pum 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 ja hetihän siellä on maalivahti ihan kellillä. Näin jyrätään Gaurdealta. Eikä mennyt tosta. Nyt kyllä kalassa. Oho, nyt kyllä oli semmoista kamppia, että nyt on kyllä boksia käytetty tässä hyväksi istuttamaan sinne miehiä vähän useistakin syistä tässä viime aikoina. Kun seuraavaksi tästä näin. Ja kahden kontrolloituu peli ollut. Tekee oma maali siitä. Sullakin tuolla veivailulla on vähän... Veivailussa vähän vaikeuksia. Mitäs nyt tapahtuu? Mitä? Taas jäähy. Jätkät hei. The fuck? Hei. Tässä ei ollut niinku mitään kontrolli tässä ekassa eräs tyyliin. No, mutta ei mitään. Oi, oi, oi! Mikäs syöttö? Eiku siis, mikä lämäri. ILL ensimmäiselle erätauolle 2-0 tilanteessa. Ja ne näyttää tommoselta. Elikkä, no sinänsä tasasta ja jatkuu. Okei, Johanseeni. Pamatappas siitä nyt. Oi, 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 jätkä voittaa. Nyt on kyllä nopeus. Valttia ja sinne menee. Ihan järisyttävän hirmuista. Laajasta läpi täysillä tullaan. Joo, näin vaan. Ja sieltä jäähylle sitten herra. Oh! Ei mene tuosta noin. No, mitäs nyt tolleen pääs tuolta? Ai, että niinku... Eikä nyt tuu vaan penalty shottia. En mä tiedä, mitä mä olin tekemässä tossa.
Ei oo totta, Gielinas. Mitä sä teet? Rauhoitutaas nyt, jätkät, hei. Oi, Hansal karkuun. Niin, ja se teki muuten maalinkin. Muistaaks mä sanoa siitä? Oi, ja Ristolainenkin pamattaa heti putkeen. Nyt on peli jo 5-1. Nyt on brutaal meininki kyllä taas vaihteeksi. Peli ei ole edes niinku hikiseen puolivälissä. Ja 5-1 on jo taululla hirveellä tykeillä. Nää biistit on alkanut tykittää kyllä tätä reilun 80-sen tiimiä kyllä. Ja sieltä tulee lisää. Mä en muistanut, kun näitä bounteja nyt on tullut tässä viime aikoina pelattua sen verran vähän katsottu tää aika. Ja kun mä kun katsottaa niitä bounteja, että milloin on pelattu ja mitä, niin sit on kyllä aika paljon aikaa, niin mä en muistanut edes, että tää biistitiimi on näin biisti. No, tää nyt menee kyllä kosmeettiseksi tämä loppu, ettenkö sanoisi, koska peli on nyt 7-1. Mikä tuo oli? Oli kyllä jänskä veivi ja mä joudun taas alivoimalle tässä pikkuhiljaa. Eikä mene. Niin. Kyllä tos nyt vähän näki ton jo. Tää menee kyllä ihan brutaaliksi. Ei se nyt mene. Aha. Se oli sitten toinen erätauko ja tilasto näyttää tommoselta, selkeästi vetoja enemmän mulla. Mutta suurin osa noista, kun sillä on vaan 10 vetoa, niin ne on mun isot äijät blokannut niitä myös aika hyvin tässä. Ja sieltä juntti lämärillä. Barkov tekee. Jihuu, tästä tuli kyllä semmonen maaliilottelu tästä matsista, että huhuu, 12 maalia tässä vaiheessa. Nyt tulee kyllä veivi ilman veiviä. Ja sinne se menee. Ja sitten tulee Bjukstadin highlight. Ei kun se oli Barkov. Okei, no tässä nyt ollaan jo. Kohta peli päättyy. Taklaukset 20-0. Siis nyt on ollut kyllä fyysistä peliä. 20-0. Siis nolla. Oikeesti, nolla. Ei se vaan nyt mene. Ei se vaan nyt mene. Oho. No nyt on kyllä PM. Ei se vaan nyt mene tuolle Masonille. Nyt menee. Ei tässä matsissa ollut mitään. Mitään järkeä. Ei mitään. Siis taas mä joudun alivoimalle. Huhhuh, tää ei kyllä paljon ylivoimista. No, 0-5 näköjään ylivoimat sillä. Eikä mene läpi. No, nyt kyllä. Ei, siis... Tää on ihan jäljy. Tää on ihan jäljy. Siihen osui. Eikä se vaan tuolle Masonille nyt siis. Nonni. Ei tässä oo mitään logiikkaa tässä matsissa. Viimeiset puoli minuuttia. Mä oon siis ihan huolella vaan jyrännyt kaikkea, mikä liikkuu täällä tässä pelissä. Nyt se kyllä heitti mut ihan huolella tossa. Mutta tuo oli brutal tuo heittäytyminen. Mä pääs varmaan 5 kertaa läpi tässä pelissä ja mä vaan kerran tajusin, että se tulee sieltä ja miten se tulee sieltä. Kyllä oli ihmeellistä toimintaa taas tänään. Ei ehtynyt edes JL:ää vetää loppuun. Pff, ihan brutal. 15-3. 15-3! Häh? Se voitti hyökkäysalueen ajan. Taklaukset 32-2. Näkemiin tältä erää ja tää on kyllä ihan käsittämätöntä. Se oli siinä.